Tänään puhutaan siitä, mikä on ensimmäinen käsky. Minä olen Herra sinun Jumalasi. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Me helposti nauretaan näitä luonnon kansoja, jotka palvoo kaikenlaisia totemeita ja paaluja ja Jumalan kuvia, mitä on tuolla villimaailmassa, Afrikassa ja muualla. Tänä päivänä tämä epäjumalan palvonta on levinnyt vähän joka puolelle. Eikä se ole enää tämmöistä vanhanaikaista kivien ja puiden ja kaiken maailman esineiden palvomista. Ja miten Jeremia sanoi meille, Jeremia 16:20, voiko ihminen tehdä itsellensä jumalia? Eivät ne jumalia ole, Herra toteaa siinä. Mutta tämä Israelin kansan kohtalo, me nähdään siinä, että Israelin kansan, kun sillä meni hyvin, niin se unohti jumalansa. Ja näin meillekin voi käydä. Mutta sitten kun me joudutaan hätään tai ahdistukseen, me huudetaan Herraa avuksi. Ja tämä, että me unohdetaan Jumala, niin silloin käy niin kuin Israelin kansallekin helposti, että käännytään epäjumalien puoleen. Aletaan palvomaan niitä, kun menee oikein hyvin. Mutta hädässä me huudetaan sitten Herraa apua. Nykyään on tämä onnellisuuden tavoittelu hyvin semmoinen keskeinen asia tässä ajassa. Onnellisuuden tavoittelu ilman Jumalaa, ilman Jeesusta. Ollaan kristittyjä, mutta ollaan nimikristittyjä, ei kielletä tavallaan Jumalaa, mutta sydän on kaukana kuitenkin Herrasta. Ja se oman edun tavoittelu, se on kaikkein tärkeintä tänä päivänä monelle ihmiselle. Lisää palkkaa ja lisää vapaa-aikaa, harrastuksia ja niin edelleen. Voi sanoa, että tämmöinen oma edun tavoittelu helposti tarttuu meihin kaikkiin. Emme ketään ole tästä vapaata ja sen tähden on hyvä muistaa, että kaikki ei tule jatkumaan niin kuin ennalleen. Monet luulee, että kaikki jatkuu vaan edelleen samalla tavalla. Mutta ei se niin ole. Ja ihmiset saattaa olla todella kirkonkirjossa, mutta he luottaa kuitenkin johonkin muuhun kuin Jumalaan. Ja kun helposti me ruvetaan luottamaan ihmisiin ja luotetaan erilaisiin turvaverkkoihin, nekin on hyviä. Mutta se, että kehen sä luotat ja kehen sä uskot ja kuka on se, jota sä palvot, niin se on Jumalasi. Ja on hyvä muistaa, että esimerkiksi rock-tähdet ja näyttelijät, ne on semmoisia, joita paljon palvotaan, semmoisia idoleja. Helppo sanoa, että esimerkiksi Pohjois-Koreassa palvotaan Kim Il-unia. Hän on siellä monen ihmisen jumala. Siellä on isoja patsaita, joita pitää kumartaa sitten. Se on oikeastaan aika tuommoinen elävä esimerkki epäjumalan palvonnasta. Mao Tse-tungi oli myös sellainen henkilö, jota palvottiin jumalana tavalla. Ja kuinka paljon on ollut aikaisemmin erilaisia semmoisia ihmisiä, joita on pidetty suurina, mahtavina, kunnes sitten taas tuli joku uusi henkilö. Aikaisemmin palvottiin Putinia, nyt palvotaan Navalnia. Ja se on se, että ihminen vaihtaa sitä omaa epäjumalaansa. Näin se vaan on ajassa. Minulla on oma uskoni. Se ei perustu Raamattuun, vaan itseeni. Minulla on kaikki, mitä tarvitsen elämässä. Rahaa pitää olla, niin on turvallista olla. Onpa terveys vaan kestää. Näin moni ajattelee tällä tavalla juuri. Ja kuitenkin Raamattu on se, joka pysyy ja se sana on totta. Jumalan sana ei tyhjänä raukea, vaan se pitää paikkansa ja Jumalan sana myös osoittaa, että Jumala on Jumala. Jesajakirja 45:21 sanoo näin, että ilmoittakaa ja esiin tuokaa, neuvotelkoot keskenänsä, kuka on tämän julistanut hamasta muinaisuudesta, aikoja sitten ilmoittanut. Enkö minä, Herra? Paitsi minua ei ole yhtään Jumalaa, ei ole vanhuskasta ja auttavaa Jumalaa muuta kuin minä. Ajattele, että tässä Raamatussa on jo kerrottu etukäteen maailman historia, koko maailman ihmisten. Miten se tulee ajautumaan tässä lopun ajassakin? Se on tarkkaan täällä. Ja sen tähden, kun Jumala on Jumala ja kaikki valtias, niin meidän pitää häntä kunnioittaa.
Monen ihmisen ongelma on siinä, että kun he ei näe Jumalaa, niin heidän mielestä Jumala ei ole olemassakaan. He uskoo enemmän rautakankeen kuin Jumalaan, koska rautakankeen voi koskettaa. Mutta Jumala onkin sellainen, että hän on salattu Jumala. Ja sen tähden hän on salannut itsensä viisaalta ja ymmärtäväisiltä, ilmoittanut lapsen mielisiltä. Ja tässä onkin, että ellei me tule lasten kaltaiseksi, niin me ei päästä taivasten valtakuntaan. Meidän pitää nöyrtyä tavallaan Jumalan edessä. Tämä on hyvin tärkeä asia. Ajatellaan sitten sitä, että miten tätä Herraa meidän pitäisi, kuin vahvasti me pitäisi pitää Jumalaa niin kuin semmoisena, johon me turvataan kaikessa ja jota me vain ainoastaan kumarretaan elävää Jumalaa, Herraa Jeesusta. Otetaan Danielin kirjan 3 luku. Ja siellä on semmoinen tilanne, että Nebukadnessar pystyttää kultaisen kuvapatsaan. Ja hän antaa määräyksen, että kaikkien pitää kumartamaan sitä patsasta. Ja joka ei kumarra, niin heitetään tuliseen pätsiin. No isälaiset, juutalaiset, nämä veljet, 3 veljää sanoivat, että me emme kumarra tätä kuvatusta, emmekä palvo sinun tätä kuvaasi. Niin silloin heille annetaan määräys, että jolle te kumarra, niin teidät heitetään tuliseen järveen tai tuliseen pätsiin. No mitä nämä Danielin ystävät sitten sanoo? Vaikka ei pelastaisikaan Jumala, niin tiedä se kuningas, että me emme palvele sinun jumaliasi, emmekä kumartaen rukoile kultaista kuvapatsasta, jonka sinä olet pystyttänyt. Siis nämä 3 velje oli todella niin vahvoja uskossansa, että he oli päättänyt, sitä epäjumalan kuvaa he ei rupea kumartamaan. He ovat valmiit kuolemaan Israelin Jumalan tähden. Ja niin kävikin, että heidät heitettiin tuliseen tämmöisen uuniin, mutta ne saattajatkin kärventyi jo matkalla. Ja sitten kuningas ihmetteli, että miten kun hän näkee sinne uuniin, niin siellä olikin 4. mies mukana heillä. Ja he säilyivät aivan vahingoittumattomina siitä tulikokeesta. Ja sen perusteella tietysti kuningas Nebukadnessar teki parannusta kovasti jälleen kerran. Ja antoi näille kuninkaallisen aseman näille, jotka olivat olleet uskollisia Israelin Jumalalle. Näin tässä lopun ajassa, kuulkaa rakkaat ystävät, on niin, että meidänkin pitää olla niin vahvoja siinä sitoutumisessa Jeesukseen, että me ei kumareta mitään muuta arvoa eikä mitään merkkejä, vaan ollaan lujia siinä. Tilanne on se, että tämmöiset epäjumalat, joita ihmisellä voi olla montakin. Mä nyt muutaman sanoisin, että monella minä olen minun jumalani. Se on se yleisin epäjumala ihmisellä. Minä itse, minä meikä. Ja allekirjoittanut. Mitä minä haluan, toivon ja vaadin, valitan minun oikeuteni ja niin edelleen. Okei. No sitten toisilla on tämä kännykkä. Se täytyy olla joka paikassa mukana, varmaan nukkuessakin tyynyn alla. Ja toinen on tämä Google on minun jumalani. Se on myös semmoinen yksi hyvin vahva jumala tänä päivänä. Matkat ja erilaiset elämykset, joillekin nekin on semmoinen pääasia elämässä. Kaikki muu on sivuseikka, elämykset. Ja sitten kovin yleinen on tämä meidän kaikkien helmasynti, on tämä televisio. Toki on hyviä kanavia, niin kuin tämä TV7 ja osittain myöskin moni muukin kanava, sieltä tulee välillä hyviä ohjelmia. Ja näin korona-aikana televisio on ollut monen vanhuksen ainoa ystävä tavallaan. Ei ollut muuta seuraa, kuin ihmisiä ei ole päässyt. Mutta jos me, jotka ollaan toimintakykyisiä, niin jäädään televisio ääreen koko päiväksi, niin silloin täytyy sanoa, että on kysymys jo epäjumalan palvonnasta. Tietysti TV7 on nyt vähän eri asia, kun se on tavallaan, se onkin hengellinen kanava ja myös tämmöinen TV-seurakunta. Mutta monille tämä urheilun seuraaminen on niin kuin pääasia oikein. Ja korona on kyllä tehnyt siinä sen, että epäjumala on jonkin verran kaatunut, tämä urheilun epäjumala.
Sitten on niitä, joilla arvo-osuudet ja osakkeet ja omaisuus on kaikkein tärkeintä. Sen kerryttäminen on elämän pääasioita. Ja tavallaan heidän Jumala on saanut turva siinä omaisuudessa, mammonassa. Ja sitten on ne, joille terveys ja hyvinvointi on erittäin tärkeää, jopa niin tärkeää, että joka päivä täytyy käydä jossain kuntosalilla tai jossain muualla ja syödä erilaisia terveystuotteita ja pillereitä. Tämäkin on ihan hyvä asia sinänsä, mutta et oma terveyskään ei saa olla mikään semmoinen epäjumala. Ja sitten on niitä, jotka, joille naulat ja laudat, tiilet ja helat, kaiken maailman sisustaminen ja rakentaminen, se on niin kuin pääasia elämässä. Ja sitten on ne, joilla autot ja mopot, erilaiset koneet ja laitteet on niin kuin pääasia elämässä. Ja puhumattakaan sitten siitä, mikä on nautintoaineita, olut ja huumeet ja niin edelleen. Monenlaisia epäjumalia voi tulla. Ja nyt on niin, että kun näitä epäjumalia on, niin psalmista sanoo, psalmissa 115, että niiden kaltaisia ovat niiden tekijät ja kaikki, jotka turvaavat niihin. Eli kun ihminen toimii tämmöisten epäjumalien kanssa, niin ne muuttaa ihmistä sen kaltaiseksi. Kenen seurassa sä olet, niin sen kaltaiseksi sä muutut vähitellen. On tärkeää olla Jeesuksen seurassa, koska silloin sä muutut Jeesuksen kuvan kaltaisuuteen. Eli tämä on tärkeää nyt tässä. Ei ole niin yhdentekevää, kenen kanssa olet tekemisissä. Ja siitä ensimmäinen korintolaiskirja sanookin 6:9 jae. Vai ettekö tiedä, etteivät väärät saa periä Jumalan valtakuntaa? Ja edelleen tuossa, että älkää eksykö, eivät huorintekijät, ei epäjumalan palvelijat, ei aviorikkojat, ei hikumoitsijat eikä miehimykset saa periä sitten taivasten valtakuntaa. On tärkeää, kenen kanssa me siis ollaan, ettei me mennä sitten näin. Kun toinen korintolaiskirja ja 6 luku sanoo, tai mitä yhteyttä on valkeudella tai pimeydellä, tai mitä yhteistä osa uskovaisella on uskomattoman kanssa. Ja miten soveltuvat yhteen Jumalan temppeli ja epäjumalat, sillä me olemme elävän Jumalan temppeli. On tärkeää siis olla, seurustella uskovien kanssa nimenomaan. Se on tärkeä asia. Emme voi siis palvella mammonaa ja Jumala yhtä aikaa. On siis tämmöinen kahden tien kulkeminen, on hyvin tyypillistä tänä päivänä. Sanotaan uskovillakin, se on se epäjumala kulkee siellä mukana. Ja sitten on kuitenkin tämä, että ollaan uskovia. Ja on sitten se oma, mihin lopulta turvataan. Mutta hädän päivä sitten tulee erottamaan sen, kun ihmiset tulee hädän päivä, niin silloin vasta ilmenee se, että kuka meidän oikea Jumala on. Ja epäjumalat pitäisi poistaa joko itse tai Jumala. Sitten voi tehdä sen hädän päivänä. Muistetaan, että minä itse, ylpeys, oma hyväisyys, erilaiset himot, ne vie meitä väärään suuntaan. Se on ihan totta. Mutta onko se sitten niin, että tässä ajassa, kun me ollaan, niin tulee sellainen tilanne, jossa sitten Jumala todella ilmestyy väkevällä tavalla. Me nähdään Eliaa, joka oli Karmelvuorella, ja siellä oli näitä Baalin palvojia, jotka huusia Baalia sitten. Baali on tämmöinen aurinkojumala tavalla, joka antaa sadon heidän käsityksensä mukaan. Baalin palvojat ei saaneet tulta lankeamaan taivaasta, mutta kun Elia sitten rukoili, Elia kasteli jopa sen alttarin vedellä ja sitten hän rukoili yksinkertaisen rukouksen, niin tuli lankesi taivaasta kuule ja se poltti veden pois siitä alttarista. Ja Israelin Jumala ilmestyi ja sillä tavalla sitten näytti voimansa. Mitä sitten sanotaan meille psalmissa 115:11, että Herra pelkäväiset, turvatkaa Herraan. Hän on heidän apunsa ja kilpensä. Siis se on tärkeää se, että Herra on meidän kilpi ja suoja.
Ja kehen me turvataan, niin hän antaa meille turvan. Minkälainen Jumala meillä sitten oikeastaan on? Se on hyvin tärkeää nyt, tämä psalmi 146, siinä 7. jae, siitä eteenpäin, joka hankkii oikeuden sorretuille, joka antaa leivän nälkäisille. Herra vapauttaa vangitut. Herra avaa sokeain silmät. Herra nostaa alas painetut. Herra rakastaa vanhuskaita. Herra varjelee muukalaiset. Holho, orvot ja lesket. Mutta jumalattoman tien hän tekee mutkaiseksi. Ja jumalaton ihminen on nimenomaan sellainen, joka palvoo epäjumalia. Eli elää ilman Herraa. Tai ainakin kuvittelee elävänsä ilman Herraa. Todellisuudessa kaikki ihmiset on enemmän tai vähemmän Jumalan vaikutuspiirissä. Koska jokaisella ihmisellä on oma tunto. Jumala puhuu ihmisten oman tunnon kautta. Mutta ongelma on se, että ihmisten oma tunto on tänä päivänä niin paatunut, että Pyhän Hengen ääni ei kuulu sinne. Ja se, miten Herra puhuu omalle tunnolle, hän puhuu ennen muuta sen synnin tunnon myötä. Että ihmiset tulee semmoinen, että oma tunto alkaa kolkuttamaan, tulee tarve saada syntissä anteeksi. Jos sinä, ystävä, nyt koet sillä tavalla, niin olet onnellinen, koska nyt Herra on sua lähellä. Hän haluaa armahtaa sua, ottaa sun armoihinsa. Ja vapauttaa sun syyllisyydestä ja kaikesta epäjumalista, jotka sun elämässä on. Ja se on tärkeää, että elää parannuksessa. Joka päivä me saadaan aina uudelleen kääntyä taivaallisen isän puoleen. Ja sillä tavalla sitten Herra antaa meille uuden voiman joka päivä. Elää hänen yhteydessä ja rakastaa ennen muuta Herraa kaikesta sydämestä. Ja kaikesta mielestä, kaikesta voimasta. Ja kun ajatellaan tätä, että tänä päivänä ihmiset tarvii turvaa ja he haluaisi varmasti saada sen, mitä uskovillakin on. Mutta he ei tiedä, miten se sitten on mahdollista. Mutta ajattelet, että Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen maailmaan pelastamaan, vapauttamaan ja parantamaan meidät kaikki, sinut ja minut. Ja ihminen herää vasta oikeastaan eloon siinä vaiheessa, kun hän kääntyy Jeesuksen puoleen ja kohtaa hänessä itse Jumalan. Ja kuule, kun ottaa vastaan Jeesuksen, niin ottaa vastaan silloin myös Pyhän Hengen ja Isän. Se on mahtavaa, että maailmankaikkeuden Herra muuttaa ihmisen asuman. Kun miten maailmankaikkeuden valtava suuri Jumala mahtuu pienen ihmiseen? Eikö se ole ihmeellistä? On. Mutta kun hän on henki, niin hän mahtuu. Halleluja. Halleluja. Kyllä, näin se on. Tosiaan me mennään eteenpäin aikaan, joka on hyvin haasteellinen ja sen tähden meidän pitää tehdä kutsumisemme hyvin lujaksi ja turvata kaikesta sydämestämme Herraan. Kyllä Herra auttaa meitä. Monta kertaa hän käyttää siihen muita ystäviä, uskoviakin. Eli ollaan niin kuin nöyriä ottamaan se apu myös toisen ihmisen kautta. Ei olla ylpeitä ja sanota, että en mä voi ottaa vastaan. Kyllä me saadaan ottaa vastaan ja muistetaan, että otetaan se vastaan Jumalalta. Silloin se on niin kuin helpompi ottaa vastaan. Ei tarvitse koko ajan ajatella, että mitähän mä nyt voin antaa takaisin tolle. Meillä ihmisillä on monta kertaa se, että ei me voida ottaa, kun meidän täytyy heti maksaa takaisin, antaa jotakin siitä ystävyydestä, kun me saadaan joltain jotain hyvää. No se on ihan luonnollinen reaktio. Toisaalta Jeesus puhui tästä, että tehkää hyvää juuri niille, jotka ei voi maksaa teille takaisin. Silloin te saatte palkkanne häneltä, eli Jumalalta. Ja se onkin jo toinen asia. Mutta surullista tässä lopun ajassa on se, mitä ilmestyskirja 9 luku 20 sanoo. Ja jäljelle jääneet ihmiset, ne joita ei tapettu näillä vitsauksilla,
eivät tehneet parannusta kättensä teosta, niin että olisivat lakaneet kumartamasta riivaajia ja kultaisia ja hopeisia ja vaskisia ja kivisiä ja puisia epäjumalan kuvia, jotka eivät voi nähdä eikä kuulla eikä kävellä. Eli tämä tulee olemaan aina loppuun aikanakin niin kuin kaiken aikaa mukana tämä epäjumalan palvonta tavalla tai toisella. Ei siitä ihmiskuntaa muuttunut. Se oli jo alkuaikoina, ja sanotaan 3000 vuotta sitten tämä ilmiö ja ylikin siitä, ja se jatkuu aina loppuun saakka. Mutta muistetaan tuo Lootin vaimo. Hänellä oli paljon hyvää Sodomassa, ja silloin kun sitten Loot lähti perheensä kanssa, niin Lootin vaimo katsoi sinne Sodomaan päin, ja kuule, kun hän katsoi sinne, muisteli varmaan kaikkea sitä hyvää, mitä heillä oli siellä. Oli kaunis asunto, paljon aineellista hyvää. Hän katsoi ehkä kaihoten sinne, että nyt se kaikki jäi sinne. Hän kivettyi kuvapatsaaksi siinä kohtaa. Jumalahan oli nimenomaan kieltänyt, että kun pakenette Sodomasta, niin älkää katsoko taaksenne, vaan paetkaa vuorille. Ja näin voi käydä meillekin, jos me liikaa jäädään haikailemaan jotain mennyttä, mitä maailmassa on. Israelin kansakin haikaili niitä Egyptin lihapatoja, muisteli erämaassa, että aiku oli hyvät lihapadat siellä. Voi voi, kun saatiin syödä vattamme täyteen. Ja uskovakin vaatilla, että aiku, mulla oli aika helppoa silloin joskus, kun mä en ollut uskovainen, niin oli jotenkin niin kuin kaikki oli yltäkyllin. Mutta sitten täytyy muistaa, että ei ollut Jumalan kanssa rauhaa. Ei ollut sitä hyvän oman tunnon rauhaa, ei ollut Pyhän Hengen antamaa iloa, sitä iloa, mitä maailma ei voi antaa. Monta kertaa tässä maailmassa me uskovatkin olla murheellisia, mutta niin kuin Paavali sanoi, aina iloisia. Se tarkoittaa sitä, että vaikka maallisessa mielessä ollaankin murheellisia monista asioista, mitä meidän maailmassa on, niin sisällä on aina semmoinen juhla tavallaan, semmoinen taivallinen ilo siitä, että on saanut syntinsä anteeksi, on Jumalan lapsi, on perillinen ja on matkalla taivaan kotiin. Siitä se on ihana tietoisuus siitä, että minä olen Herran kanssa liikkeellä. Ja Immanuel on minun kanssani. En kulje yksin tässä maailmassa, vaan suuri Jumala on minun kanssani. Ja tämmöisten vitsausten aikoina tämä on hyvä tiedostaa, että sä kulje yksin, vaan hän, joka on sun kutsunut, niin hän on sun kanssa. Mutta muistetaan, että niin kuin Jeesus sanoi, että emme voi palvella mammonaa ja Jumalaa yhtä aikaa. Jos me ruvetaan tätä maailman mammonaa palvomaan, niin me ollaan niin kuin iisraelaiset, ollaan epäjumalan palvoja. Ja niin käy helposti, että kun tulee helpot päivät, niin silloin ihminen kääntyy taas nautintoihin ja kaiken maailman semmoiseen hyvään, mitä tämä maailma tarjoaa. Ja sen tähden joskus ne vaikeat päivät vie meitä lähemmäs Herraa kuin ne hyvät päivät. Ja ne vaikeat ajatkin on semmoisia etsikon aikoja ihmisille, että kun meidän lähimmäisetkin joutuu kriisiin, niin meidän pitäisi rukoilla silloin, että tämä kohtaaminen nyt, tämä vaikeus heidän elämässään kääntyisi heidän sielunsa pelastukseksi, että he löytäisivät Jeesuksen omaksi Herraksi. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon. Vaikka me saataisiin kaikki maailman tavarat, niin ei se anna meille sitä rauhaa, minkä Jeesus antaa. Ei se anna meille sitä, mikä meidän täytyy saada tämän maan päällä. Saada syntimme anteeksi, rauha, oman tunnon rauha Jumalan kanssa. Tämä on tärkeä, ystävä rakas, meille kaikille. Ja tänä päivänä me tiedetään, mistä me saadaan ruokkaa. Me saadaan seurakunnasta sitä, me saadaan TV7, Radio Daysta, Patmos-radiosta. Siellä on ruokapaikka. Nyt on tärkeää kertoa ihmisille, että mistä sitä hyvää
ruokaa, saa sitä taivaallisen isän antamaa ravintoa, Jumalan sanaa, mistä sitä saa. Eli on tehty aika helpoksi tänä päivänä tämä tutustuu Herraan netin kautta, radion kautta, TV ja niin edelleen. Ja jos me tiedetään, missä pommisuoja on, niin olisi se aika hullu, jos se me kerrottaisi muille, missä on pommisuoja. Ja meillä on kuule, Jeesus on vahva torni, hurskas juoksee sinne ja saa turvan. Halleluja. Jeesuksen nimessä sulla on niin suuri turva, että mikään pommi ei sinne pääse. Ei totisesti. Ja sen tähden Herra odottaa, että me tullaan hänen siipiensä suojaa. Jeesus sanoi, että minä tahdon koota teidät niin kuin kanaemo poikasensa siipieni suojaan. Ja se on valtava ihana kuva siitä, miten kuulee Jumalan rakkaus ympäröi meitä. Kerrotaan todella semmoisesta tapauksesta Australiassa, kun oli metsäpalo. Tämä aavikko palo, että siellä oli palanut metsää paljon ja siellä oli sitten, löydettiin semmoinen palanut lintu ja kun tarkemmin katsottiin, niin siellä siipien alla oli kuule elävät poikaset. Se emo oli uhrautunut poikasinsa tähden, pelastanut ne panemalla siipensä niiden päälle. Näin Jeesuskin kolkata ristillä, kuule hän levitti kätensä ja antoi itsensä naulata ristin puulle, jotta me saataisiin hänen siipiensä suojassa, hänen haavoissansa suojavarustus tässä lopun ajassa. Jeesuksen veri riittää tänäänkin sinulle ja minulle. Ei ole niin suurta syntiä, mitä ei voi saada anteeksi, jos me vain kadumme, tehdään parannusta. Ja tietysti on se Pyhän Hengen pilkka, mutta se on semmoinen harvinainen asia. Ja ne ihmiset, jotka sitten on niin paatunut, että heille ei enää mikään sitten enää kosketa tavallaan. Mutta sekin on semmoinen Jumalan tietää meidät ja tuntee meidät omalta nimeltämme. Ja Herra odottaa meitä ja mekin saada odottaa Herraa, niin kuin vanha Simeon ja Hanna temppelissä. Pysytään temppelissä. Tiedätkö, että Jumala asuu käsillä tehdyissä temppeleissä, vaan hän asuu meissä, joissa Jeesus asuu. Me ollaan yhdessä Herran temppeli. Ja se on mahtavaa. Ja se sanotaan tässä sullekin ystävä, että jos sä koet, että tänä päivänä sä tahdot tehdä hyvän päätöksen, niin muista, että Jeesus ottaa vastaan syntisiä tänäänkin ja hän ottaa myös niitä, jotka on epävarmoja siitä, että oletko sä Jumalan lapsi. Ei sitä tarvitse keneltäkään mennä kysymään, että olenko mä Jumalan lapsi. Kyllä se on, sen sisin kertoo, sun henkesi kanssa todistaa, oletko sä Jumalan lapsi. Asuuko Jeesus sinussa? Onko sulla rauhaa? Nämä on hyvin tärkeitä asioita. Ja voisin sanoa, että jos sä olet iloinen siitä, että sä olet Jumalan lapsi, niin varmasti Pyhä Henki on myös sinussa ja vaikuttaa sun elämässä. Ja Pyhä Henki haluaa aina enemmän ja enemmän täyttää meitä ja käyttää myös meitä. Ja silloin, mitä enemmän Pyhä Henki täyttää meitä, niin sen enemmän Jumala saa tavallaan meitä käyttää ja vaikuttaa meidän elämässä. Ja Jumalan rakkaus myös hoitaa meidän haavat ja vapauttaa tästä epäjumalan palvonnasta. Monta kertaa nämä epäjumalat onkin semmoisia jumalakorvikkeita, joilla ihminen pyrkii tavallaan saamaan keinotekoisesti sen, mitä saisi suoraan Herralta. Mutta meissä kaikissa on se Jumalan kokoinen aukko, jonka Jeesus haluaa täyttää ja tulla sinne asumaan.